Onko löysää tarpeeksi? Joo, ollaan tehty muutama pöllönpönttö tuonne ja sitten kokeillaan kiivetä puuhun, jos saataisiin vietyä sinne. Ja eiköhän me saa. Kyllä me saa. Tikkaat pysyy koko matkan mukaan. Löytyy vielä. Niin, vaikka itse kiinni. Joo. Tavara ei saa pudota kyytiltä, eikä mies katolta. Eli meillä on näiden tikkaiden lisäksi nyt tuolla autossa purua ja sitten yksi pönttö vielä ja vähän työkaluja, niin otetaan ne mukaan. Elikkäs tuossa on tuommoinen. Tää ei olekaan se kaikista kevein juttu. Aha. Siltä Sitten voi oli tämä. oikeastaan taskuun niitä akkuja ne painaa, vai? No. Sitten sieltä ne 2 ämpäriä ja tikkaat. Kaikki yhteen. Joo. Meillä on mukana vähän purua pöntön pohjalle, että tästä vähän matkaa kävellään ja sitten lähdetään tuonne mehtään. Ne pöntöt pitäisi laittaa johonkin muutaman metrin korkeuteen puuhun ja sitä varten nämä tikkaat on mukaan. Joo, helpompi laittaa. Tuliko nyt narut ja semmoiset mukaan pönttöjä varten? Miten se ne narut unohtui, niin otetaanpa heti. Hyvä. Otetaan, etteivät unohdu. Meinasin narun lisäksi unohtua vieläkin tärkeämpi kuin eväät. Joo. Otan näitä akkuja taskuun, niin pikkusen kevenee. Isot kuormat tuli. Ja taas mentiin. Siitäpä mennään. Eikö sä Timo edeltä, niin löydetään oikeaan paikkaan? Toivon, että olemme oikeassa paikassa. Synkässä mehtässä. Kevät tulee hiljalleen ennen kesää tännekin mehtään. Onkohan se linnunpönttö, mikä tänne on laitettu, niin saanut vieraita? Katsotaanpa. Niinkö me laitettiin sinne viimeksi sitä sahanpurua. Ei ole pitkä matka enää. Kohta ollaan taas mehtäkämpällä. Toivottavasti näitä kaikkia ei tarvitse viedä takaisin. Jätetään tikkaa tänne ja sahanpurut ainakin. Mä nostan nämä tänne ottelemaan. Se otettiin se ihan oikea avain tällä nipustansa. Mietimme mikä se voisi olla. Se oli tuo. Yleensä se on aina se toinen. Sieltä löytyy pöntö sängyn alta. Edellisellä videolla näkyy, kun ollaan tekemässä näitä pönttöjä. Ja nyt on tarkoitus laittaa niihin huopakatto ja ripustaa ne puuhun. Eli on 2 pönttöä, jotka on varpuspöllölle ja sitten helmipöllön pönttö. Ja sitten tuolla kaukana tuon pikku vesialueen toisella puolella on yksi isompi pönttö, mikä pitäisi viirupöllölle vuokrata. Täältä löytyy vielä yksi pönttö, joka on jonkun tiaisen pönttö. Paljonko siinä on lentoa halkasia? Siinähän on halkasia lähellä 30 milliä. Taitaa olla ihan tasa. Silloin se voisi olla joku talisinitiainen. Olisiko se niitiaiselle? Kyllä. Ehkä siihen se ainakin mahtuu. Mahtuu se vähän pienemmästäkin, mutta siihen se menee ja voi mennä talitiainenkin. Talitiaiselle ehkä 32. Kirjosieppo taitaa olla 30. Nyt otetaan noista pöntöistä katot pois ja laitetaan niihin purua ja sitten laitetaan huoppa päälle ja kiinnitysköyvet ja sitten aletaan miettiä mihin puihin me laitetaan. Nämä varpuspöllön pöntöt voisi olla varmaankin vähän alempana, mutta sitten nuo helmipöllön pöntöt niin voi nostaa sinne johonkin jopa 4-5 metriä. Niin korkea. Niin. Miten päin passaa? Ainakin jos voisin kuvitella, että ensin jos huopa loppuu kesken, niin
ensin noihin helmipöllönpönttöihin, jotka tulee korkeammalle, niin ei tarvi yhtenä käydä niihin vaihtelemaan. Olisiko? Joo. Täällä oli tämmönen kotkan kynsi, jolla voi leikata sitä poralla aukasten. Eli jos tuossa olisi niinku 1, 2, 3. Tästä voisi saada kuule just kaikkiin 4 isoon pönttöön. Joo, hyvä. Siltä se vähän näyttäisi. Eli tämä on 28,5 ja siihen pannaan 2,5 senttiä puolelle lisää, eli se tulee 32,5, eli 33 jos tekee, niin olisiko hyvä. Kyllä. Niin siihen riittää taittaa. 33 noin päin ja 24 toisinpäin. Kokeillaanpa miten se lähtee menemään täältä vettä. Jos tehdään siihen merkkiä, eli se on 52%. 52. Eli se on 26. 26, joo. Eli tuossa on merkki. Ja sitten vähän tännemmäs merkki, niin 26. Niin meneekö, jos tästä vetää nyt sormia päin, jos sä pidät näistä päistä kiinni. Tästä näin. Meneekö se mun merkkiä kohta? Menee. Kyllä se ainakin sinne päin. Ja sitten Kun lähti niin hyvin, niin antaa mennä loppuun asti. loppuun asti halkaistaan kaikki. Joo, 26. 26 olisi tuossa. Sormi siihen kohdalle. Ja sitten taas täältä. Sitten jos pidät niistä kiinni, niin sormeen asti näin. Joo. Hyvä. Vieläkö tarkistetaan, vai pannaan tarkistus, kun tarkkoja miehiä ollaan, niin ihan tänne tuohon sormi. Taas sormeen veto. Mahdoton, että kävikin laatu. Kato, joku muukin on leikannut joskus tätä huopaa, mutta ei ihan noin suoraviivaisesti. Tuo on tuohon ja sitten vielä. Joo. Tuosta lähti. Taas kerrasta. Taas vähän yli siitä. Hyvä. Tämäkö jää sitten? Joko nyt on Se jää varmaan sitten siihen. Joo, tuonne pikkupöntölle. Joo. Huoparuuvit. Ne on tällä kertaa huoparuuveja, kun en mä tiedä onko semmosia olemassakaan. Joo. Ne on semmosia leviäkantoisia. Ja pitäisiköhän nuo katoruuvitkin ottaa nyt, niin että ne saa sitten katon kauttahan se puhdistuu. Joo. Niin se pitää huovasta mennä läpi tämäkin. Joo. Niin se pitää lähteä kokonaan pois. Kokonansa pois, joo. Näissä on tämmönen Joo. kärki, eli tuommoinen torks, pieni torksi. Eiköhän se ole justiin sama, oliko? No eikö tämä ollutkaan oikein rapinen kärki? Vähän isompi kyllä. No, miten sekin on niin pieni? Ei voi, Se olla on noin, vielä seuraa. ei voi olla noin iso. Mikä on seuraavaksi suuri? Ei se voi olla. Ei se ole tuo. Onko tuo isompi vai pienempi tuo? Tämä pienempi. Joko se on perä? On se. Ja sitten tuo on ne. Tarvitseeko sivuilta melkein? Mitenköhän se? Kai se vähän taitetaan sivuiltakin vielä 2 kohdalta, niin sinne ei kato pääse. Pesi väliin. Niin. Tietää mihin ne pessii. Tulee hienot taitokset sinne kulumiin. Ja sitten siinä. Laitetaanko se ottelee tuohon ja sitten tehdään seuraava? Näin me teemme. Kyllä. Oletko nämä meitselillä? Tämä huopakatto on hyvä, niin ei tuu sade ropise niin paljon. Niin, peltikatto. Veisi yöunet pöllöihin. Vai päiväunet. Niin se olisi sellainen enemmänkin ne päiväunet häviäisi. Nehän tekee nykyisin rakennustyömaallakin niitä kattoja niin alhaalle ja sitten nostaa lopuksi päälle. Niin. Se on vähän sama juttu kuin tässä
meidän homma. Ois se kyllä harmi, jos niin näin hyvä pönttö ei kelepaisi. Ei löytyisikään vuokralaisia. Mä oon nyt vähän niin kuin entisä ja munkkipossut, että siinä on 4 korua. Aika hyvää tuli. Joo. Tehtäisikö semmonen homma, että nyt juodaan kahvit ja teet ja sitten Näin me teemme. sitten sen jälkeen laitetaan ne purut ja kiinni ja ylös. Kyllä. Ja nyt ollaan laitettu huovat kattoon ja Nyt laitetaan seuraavaksi purua sisään. laitetaan purut sisälle ja sitten köyvet